Tossa on tuommoinen. Tuolla talossa yksi. Ei näy enempää missä. Ei, ainakin 2 on niistä ainakin kuollut. Joo. Tässä oli toinen tiimi, kenen kanssa me mähisi. No taitaa olla viimeinen jäljellä tuolla talossa. Kuoli. Tuolla talossa. Talosta kuoli, mutta mitä lisää? On. Minun tykönä jätkä. Kuoli. Hyvä. Se kuoli suoraan. Tuossa on tommonen. Tanelin luona. Täällä on Mennään yksi. sen. Alakerrassa. Sitten vähän ihan lastenleikki. Siis tämähän on ihan... Taneli tuli vähän laskeen tasoa. Mikäs tähän nyt tuli? Vittu. Ei helvetti temmy. Mihin se meni? Kuoliko se? Joo. Hyvä. Ei sehän meillä voi kukkaa yhtään. Ei. Nyt mä tarvisin healthia tai Mulla on pandekas. boksia. Et siellä voi voit siellä vähän. Täällä oli aika hyvät lootit. Meillä on vissiin 3 näitä skaria. Oo. Ai, mulla on kultainen assa. Joo, mulla kans. Mulla on clean. Epic. Jep. Aleksi vaan nauramme. Mennäänkö Kukkulan välissä niput? Eikö mennään. Nää hakki. Tuolla meni tuon. Tuolle vuoro. Ziplinella meni. Mennään tähän talon päälle, jos päässään kurkkiin vähän. Jes, se on meidän Fortnite-iikin. Jep. Tuolla niin kyllä sopis, mennäänkö sekkaan? Kyllä mä jos niput. Kun ei oo mitään seldiä. Tuossa keskellä. Ja tuolla on se. Sen tapoin nyt sitä yhden. Tapoikka. Tai se oli... Sitten kai me mennään päälle. Siellä on 2 tiimiä. Mennään päälle! Vittu aika me täällä. Tuoko me pelätään tästä sitten. Jeep. Täällä on vitusti parempia kuin muu. Täällä kuoleekin vaan porukkaa, niin meille jää helpotusti. Jep. On tuolla päällä. Tuolla ei vissiin enää pari. Tuolla. Räkki siellä alhaalla. Yksi on sitten ylhäällä. Oh. Mihin se? Ansaanko se? Joo, älkää tulko sinne. Mutta me näette Sansa. Eikö tuossa? Saat. Onko se vielä hengissä tuolla ylhäällä? Vissiin kuolin tuohon vitu ansaan sitten uudestaan. Olkaa varovaisia, täällä saattaa olla. Se on reeputtiväni lähi. Lootleikin toisella tuolla puolella. Siis mitä, ei saako kuolla? Joo. Onpa hyvää luuttia. No, minun lootit. Katsotaanpa tämä talo, se yksi saattaa istua. Ei siellä. Ei, sehän kuoli tähän. Käykää tuolla lootleikin toisella. Nostaa, niin me kerkeä vielä lootata tuosta Onko pyssystä. teillä niitä vitu tappu? Tarviiko, mulla on se kortti vai riittääkö se tyhjällä? On teillä kaikilla. Ei tässä haa. Käykö Temmy pelastaa? Joo. Voi me emme tulla kaveriksi ihan nopeasti, jos me ei kerkeä. Onko teillä sieltä ja alla? Niin mulla Ei kanssa. mulla Ei lisää. meillä muilla. Otin pari pyssyä siltä talteen. Haittais pausu. Meillähän oli vaikka mitään vielä.